punainen, keltainen, punakeltainen. Meidän oma joukkue, Jatsi, se on Jatsi, on punainen, keltainen, punakeltainen. Meidän oma joukkue, Jatsi, se on Jatsi, on punainen, keltainen, punakeltainen. Moro. No niin, moro. Morjesta. Hyvä jätkät, loistava peli. Katoin vastustaa ja tuota sivulta tuli katottu peli. Go, go. Päästään. Go to talk to Pire. Voi jatsi on, voi jatsi on niin ihanaa. Missä hauskaa jatsi. Voi jatsi on niin ihanaa. Hei. Hei! Ei no Ivari! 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 Hyvä pitkällä! Ulla Karpio! Ulla Karpio! Ulla Karpio! Tule nippa! Hyvä Virvino! Kiitos! Hyvä sassasi! Hyvä Niko! Hello. Moro. Moro. Tomi, brikki tuun. What about Mitoma? Mäsi ei auke. Moro. Moro. Morjes. Yes, yes. Tärkeät pisteet. Et. Seuraa sitten Tampere kutsuu 15 päivän mahdolliset itsekin. Et. Ei ole vielä varma. Varmistu lähipäivin. Moi. Morjesta. Vähän sato vettä Espoossa sen näki kuvasti. Moro. Moro. Nyt on linja-auto tyhjä.